päivää vaan. Tänään mä aukasen vähän Pokemon kortteja korttipakkoja tässä. Mulla on tässä Breakpoint ja Fates Collided. Joo. Aukastaapas eka tämä Fates Collided. Näin Ai että tämmönen Pokemon korttipakka. Sitten aukastaan tosta noin vähäsen ja sitten tehdään semmonen trikki, että otetaan 3 korttia ja laitetaan tänne taakse. Sitten Fennekin perus. Jigglypuffi sieltä tuli ihan perus. Mändipussi ihan perus. Sitten Maastari ihan perushommia. Ja sauna, trainer, kortti, sporteri, näin. Servaini. Energirisetti. Oliko se niin? Oli. Injino. Vismuri. Ja Snaivi. Siinä oli eka pakka, nyt enää toinen. Näin. Ja se on tämä Breakpoint. Toivottavasti edes 1 ES, taikka ei kun EX, ei ES, kun 12 € meni tähän, niin pitää saada nyt jotakin hyvää. Tähän asti. No, on se ihan hyvä. No niin, näin. Jos mä saan tämän kultaisen Luxray, niin sitten kyllä on iloinen, että näin. Oikeastaan mutta minä saksia tuohon taas. Nyt katsotaan kuule. Otetaan 3 korttia, laitetaan ne tänne taakse ja Tympole. Ihan ok. Siidotti. Ihan kyllä. Ei kyllä oo ihan mikään parhaa isku tuolla, mutta oho. Onko tää nyt se Hollow-Greninja? Kyllä, näin. Clefable. Clefable, en oo varma miten se sanotaan. Sitten Arcanine. Joo. Puzzle of Time. Näin. Sitten Svanna. Joo. Sitten Esprit. Näin. Phantompi. Näin.
Ja vielä taitaa olla ehkä bootlegki, en oo varma, mutta Trubissi. Ei kyllä näytä aidolta. Jano. Ei EX, ei full artia. Mutta kyllä tässä nyt eli tänne me sanottiin 1, 3. Minä lajittelen tässä ja katson montako mitä tyyppiä saatiin. Ai niin, jo melkein unohdin sanoa, että tämä mandibussi on myös holovi. Sitä ei vaan kunnolla näe, mutta kai niin on. Tuo on. Eli tässä on 2 tulityypin, 3 ruohotyypin, 4 vesityypin, 3 onko tuo niin kuin myrkky, psyykkinen tyyppi, en ole varma. 1 niin kuin pimeystyyppi, 2, hetkonen sanoinko mä ja tulen, sanoin mä. No, varmuuden vuoksi vielä 2 tulen tyypin, 2 niin kuin keijutyypin, sitten 1 supporteri, 2 normaalia ja 2 itemi. Ei EX, ei full artia eikä sitä, en mä nyt muista sen nimeä, semmoista kultaista, mutta näin.